Ihan hyvin. Jesse, kato! Mitä? Wow! Tervetuloa Hatanpään lukion uutisiin. Tai toisin sanoen huutisiin. Tänään huutisissa on luvassa Pynsän eli Pyynikin lukion esittelyä. Aina ihanasti näyttää meille, miltä Pyynikin lukiossa näyttää. Aina, ole hyvä. Reporting live Pynsän uudistettujen tilojen ulkopuolelta. Mennäänpä vähän tsekkaan sisältä. Hei, tässä ovat nämä meidän tulevat ruokailutilamme, jotka pitäisivät olla muussakin opiskelukäytössä ruokailujen ulkopuolella. Tulkaa mukaan! Tässä näkyy tulevan Pyynikin lukion uusi monitoimitila, jossa pystytään pitämään lukion konsertteja tai kuoroharjoituksia. Tuohon katsomoon pitäisi mahtua noin 180 henkeä, eli yhden tulevan luokkakoon verran. Mitkä on sun ensivaikutelmat nyt Villen kierroksen jälkeen tästä uudesta Pyynikin lukiorakennuksesta? No kyllä mun on pakko sanoa, että mä oon aika ällikällä lyöty. Et siis nämä tilat on ihan hemmetin isoja. Siis verrattuna niin nykyiseen Hatanpään lukioon, ne on niin pieniä. Ja sit me vaan kierrettiin täällä ja me melkein niin eksyttiin. Täällä on niin paljon luokkia, täällä on niin paljon tilaa. Se oli tosi upeeta. Villehän sanoi, että ne kaikki tilat on tuplattu. Aivan. Ideana oli tuplata ne siihen tämänhetkiseen Hatanpään. Siis se kans, että oli niinku väreillä leikitty, tosi upeeta. Mä tykkään, että tää on niinku semmonen muutos, kuten näkyy, että just tää sohvat, tämmöset kivan väriset. Sitten niinku seinillä pystyy näkemään vihreätä, sitten joissain huoneissa näkyy oranssia. Esimerkiksi siellä kuvaamataidon luokassa siellä oli oranssia seinillä. Tosi luonnollinen niinku väriskeema on täällä ja se on aika mahtavaa. Kaikki tilat on yhdistetty toisiinsa ovien kautta, joten siirtymät ovat helppoja. That's pretty cool. Olemme juuri tässä bänditilojen ja punttisalin ulkopuolella. Ja tässä näkyy esimerkki siitä, että kuinka nämä tilat ovat kaikenlaisten opiskelijoiden saavutettavissa näiden lampien avulla. Kuvitelkaa, kuinka mahtavaa olisi ottaa täällä bändikämpässä vain tämmöinen penkki ja tässä ruveta kitaralla. Tällä hetkellä olemme Pyynikin tilojen uudistetussa punttisalilla, jossa kaikenlaiset ihmiset voivat podata. Jopa Miksu. Tässä näkyy äänitystila Kohina ja tuolla on studiotarkkaamo Kaiku. Nämä on niin hyvin äänieristettyjä, että jos mä huutasin täällä, niin kukaan ei kuulisi. Nämä kaikki tilat on ihan sika isoja ja nämä kaikki on vähän erilaisia. Ja sitten tuolla on toinen lehto, joka on nimetty menottaa. Nämä on kaikki ihan erilaisia ja uniikkeja. Se on niin hienoa. Esim. Tää on äidinkielen luokka on ihan erilainen kuin se Vilsun luokka, mikä me nähtiin äsken. Ja täälläkin niitä opetusmenetelmiä on niinku erilaisia. Et esim. Jos sä haluat, sä voit istua niinku normipulpetilla. Mut sit on kans näitä, mitkä saa nostettua seisomapöydäksi, jos haluaa. Sain juuri korvanappiin tiedon, että siirrymme takaisin Hatanpään lukion rakennuksen. Back to you! Kiitos aina, kun esittelit meille ihanasti Pyynikin lukion rakennusta. Ja kiitos myös ihmiselle, jota me haastattelimme. Ja kiitos Kellarinmäki, kun katsoitte tämän päivän uutiset. Yeah. Oota, enkä nyt se aukesi. Haha, ette pääse meistä ikinä eroon. Näitä on täällä.
10 000 abit. Mikä tää on? Abit 2018. What is this? Guys, me löydettiin just Easter egg Hatanpään lukion rakennuksesta. Natural, voiko mä sanoa natural puuväri. Tilojen läpi pääsee helposti siirtymään tilasta toiseen, koska ne ovat kaikki yhdistetty ovilla tai sitten seinillä. Jesse, näetkö sä? Mitä?